Kyllä me vaan myöhästyttiin lennolta ohi. Ei oo todellista. Hyvältä näyttää kyllä. On jotenkin... Iloinen jälleen näkeminen. Vihdoin. Meidän piti lentää Dubrovnikkiin, mutta me mennään pyörällä sitten. Saako siellä junassa kahtaa? Me ollaan menossa kehäradalle, joka on avattu itse asiassa tänään. Onni onnettomuudessa. Ja mennään Viroon Silja Linella. Tehdään se niinkö reverse. Eli Helsingistä tai lastensairaalasta Sarajevoon. Jos oot joskus tilanteessa, että on hirveästi matkatavaroita ja pitäisi saada kuskattua, niin otat yhden roskiksen, kellään keräyspaperia, niin ei kamat mene. Ja sitten lähdet työntämään. Siellä Aleksi työntää.